Class teacher bubble. Class teacher bubble. Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetät toisen mahdollisuuden. Vakavasti. Etkö kuunnellut meitä taas? Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. Sammuta televisiosi. Kiitos. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisiksi. Etkä pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Okei, sinä alkaat olla meidän viimeisiin hermoihin. Vannan, tämä on viimeinen mahdollisuutesi. Jos et sammuta televisiotasi seuraavien 5 sekun aikana, et pidä seuraavana tapahtumista. Siinä se. Sinä pyysit tätä.